Tultiin nyt tänne Tampereelle tosiaan tää Skylinein toimittamaan asiakkaalle. Crowni on sitten meidän heittoautona. Iida tuli kuskaamaan, niin päästään sitten kotiin päin kanssa. Me tultiin nyt tänne Mäkkärille, käydään syömässä ja käydään sitten luovuttamassa autoa asiakkaalle. Tampereen keskustaa saavuttu ja asiakkaalle luovutettu tosta kyseinen auto, eli tää Skyline. Erityisen iso kiitos vielä ja onnittelut uudesta autosta. Ja tää lähtee nyt Kalajoelle päin, eli pitkä yö on vielä tiedossa. Me lähdetään Crownilla sitten takaisin Mäntsälää päin. Nyt olisi Mäntsälää saavuttu, kello on 10:12, eli hyvin aikatauluissaan pääsee vielä hyvissä ajoin nukkumaan. Voin kyllä sanoa, että Crowni on kyllä ihan kaikin puolin kyllä ykkösauto. Tuolla on niin kuin oikeasti todella mukava ajella ja taittaa pitkää matkaa, ja samalla se on ihan hito tyylikäs auto. Nyt kotiin nukkumaan, huomen sitten todennäköisesti Chaserin kimppuu, eli katsotaan, jos leikattaisiin sitten tuota oikean puolen kaarta vähän auki. Saisi tuolta puolelta sitten hommat tehtyä ja sitten olisi tuolta toista puolta, jota voitaisiin yhdessä vähän katsella. Joo, eli nyt näitä levikkeitä rupenut tähän laittamaan tähän toiselle puolelle. Toiselle puolelle tein viimeksi ilman mitään videoa. Ja tosiaan tolla tavalla nyt noita niittimuttereita ja itse pultteja tulee laitettu paikolle. Mä teen eka sillä lailla, että mä haen nää kaikki niinku kulmat täältä eka kunnolla paikolleen. Ja sen jälkeen mittaa tasaiset välit samalla tavalla sit niinku nää täällä on tehty. Nyt on hetki aikaa touhuttu tässä ja katsotaan vähän. Eli siitä nyt näkee täältä takaa, että miltä se näyttää. Ja sit kun on oikea täällä takana, niin kyllä se mukavasti tuo sitten leveyttä. Nyt on porattu aika lailla kaikki reijät. Tähän ovi palaa, mä tarvii vielä lisää noita niittejä. Käyn sitten hommaamassa vielä yhden paketin, niin saadaan loput niitit vedetty tuonne itse oveen. Mutta se on nyt joka nurkasta laitettu ja reijät on porattu valmiiksi. Ja siinä on itse kylkipalat kiinni. Nyt on nämä aika lailla hahmoteltu paikalleen. Seuraavaksi mä otan nämä taimaispalat pois ja täältä takata leikata sitten auki tilaa tänne renkaalle, koska tällä hetkellä toi vakiokaari makaa renkaa päällä. Sitten on tää chaseri pilattu. Itselleen näitä rakennetaan ja tehdään niistä just semmoset, minkälaista itse tykkää ja minkälaista tyyliä haluu, niin miksei. No niin, nyt se olisi niinku kaaret leikattu auki ja laitettu palat paikolleen ja nyt pitäisi olla tilaa sitten renkailla ja mulla on ajatus tästä mennä testaamaan tätä. Silloin se selvii, kun ajaessa ottaa tuntumaan, että nappaako mihinkään. Mut sen verran sitä on niinku avarrettu täältä, että mahtuu nyt liikkumaan. Joo, valomuutos tuli nyt tehtyä ja haettu kirkkautta kans näihin umpioihin, sen minkä pystyy. Tommoset noista tuli, mä laitan nyt puskurin paikolleen ja sitten lähden kotiin päin.
Nyt on uusi päivä. Aloitin heti aamulla nyt tämän Aquan näiden ohjausnivelten vaihdolla. Elikkä ohjauksessa on pientä välystä, alustan puolella ei mitään havaittu ja tosiaan tosta mä oon sen nyt todennut, että tuolla ristinivelissä on väliä, niin tilasin sitten molemmat nivelet, niin vaihdetaan koko pätkä sitten tonne ohjauksen puolella. Tulee sitten siltä osin kuntoon ja ei ole autosuhteesta mitään moitettavaa. Tänään sai sitten taas parit tommoset välitysmyyntisopparit tehtyä, elikkä tämmönen Nissan Stagea 2,5 litrasella koneella. Tää tulee sitten myyntiin, tätä rupee huomenna valmistelee. Sitten ostin omaa riviä tämmösen Toyota Crownin GR182 3 litrasella V6:lla. Ja erittäin siisti ja asiallinen laitos. Mä en usko, että tää kauan rivissä. Pari autoa nyt tässä näitä sitten duunaamaan ja edistämään myyntiin asti. Tänään vähän myös tätä pihaa täällä siistin. Vedin nää autot tähän suoraksi. Saa enemmän autoja mahtumaan. Elikkä ne on nyt tossa järjestyksessä ja tuossa on laitettu noin. Pitää tossa just laskeskella vähän läpi, että paljon tänne mahtuu näitä autoja, niin lähdin tolla tavalla toteuttamaan näitä. Otin Chaserin nyt nosturille ja mä ajattelin, että täältä voisi nyt vähän tätä reunaa leikata, eli hakee tätä linjaa pitkin ja avartaa hieman tuota puskurin osuutta tosta, koska siihen rengas nappaa kiinni molemmilta puolilta. Ja sitten etupäätä nostaa ylöspäin, koska rengas vähän nappaa tänne reunaa sit, jos on käännettynä ja tulee joku monttu, niin nostetaan etupäätä kans vähän ylöspäin. Se jäi liian alas mulla aikaisemmin, jos sitä vertaa tänne takapuolelle. Mut sitä olisi ajatus tässä työpäivän ohella sitten vähän tehdä kans. Nuutti, kenellä tosiaan on se harmaa TRD Chaser, niin se nyt innostui kans noista levikkeistä. Katsotaan, jos sitten mahdollisesti nyt lauantaina sitten sovitellaan näitä levikkeitä sen autoon, niin jos se innostuu, niin sitten ehkä talven aikana voisi siihenkin tulla noin levitykset kiinni. Renkaat olisi ajatus kans vähän niinku suoristaa, koska mun pitäisi speksaa noin etuvanteet vielä, kun sinne mahdollisesti tilaa uudet, niin minkälaiset sinne laittaisi sitten tulemaan ja millä spekseillä. Tilasin muuten itselleni työkaluvaunun ja työkalui, niin saa sitten jatkossa täälläkin työkalut hienoon järjestykseen ja se on aina kivempi ottaa, kun niillä on joku tietty paikka. Oisinhan mä voinut himasta ottaa kaikki työkalut tänne, mutta ne olisi pitänyt laittaa seinälle ja sitten mulla ei ole himasta allis mitään, niin mä ajattelin, että sijoitetaan nyt siihen, että täällä tarvitaan kumminkin työkaluja, niin hommataan oma vaunu tänne. Tosiaan se valkoinen Crown, minkä mä näytin teille äsken tässä aikaisemmin videolla, niin sen mä tossa myin aamulla ja mä käyn huomenna aamulla katsastamassa sen ja sunnuntai asiakas tulisi sitten tuolta Oulusta asti tänne. Tää kyseinen Crown, niin se on myyty. Katsokaas nyt, kun otetaan tussi tosta käteen ja täältä nyt vähän näkee aluetta mihin. Ootas, katsotaas nyt, tää tarkentaa jotain ihan omiaa tossa, mutta tosta näkee mihin se ottaa kiinni. Aika lailla niinku tänne asti. Sittenhän tätä linjaa lähden tästä piirtämään, eli se pitää saada aika hyvin mihin mä kuvaan, eli tänne. Sillä että se lähtee täältä reunasta niinku tänne, niin se olisi ajatuksena piirtää tosta ja leikata auki, niin sit mahtuu myös rengas hyvin liikkumaan siellä. Eli tämmöset suikaleet nyt leikkasin siitä pois. Auton värin mukaan paikka maaliin tohon reunaan, niin ei pistä silmään siitä. Mut joo, se on nyt leikattu siitä auki. Muutetaan aika hyvin, mitä tuli leikattu silloin kaarta tosta auki. Ja tosiaan nämä kaaret sitten vielä hitsataan ja suojellaan kunnolla. Niin
ei tuu jäämään tolla tavalla, että se olisi vaan leikattuna auki. Tiputin auton nyt alas ja eturenkaat on vedetty suoremmaksi ja silmämääräisesti ne on sitten kans säädetty. Ja joo, ei siinä oikeastaan. Nyt korkeus näyttää oikein hyvältä ja sitten helmat paikolleen ja renkaat momenttiin. Mä oon aina ruuvannut käsin nää kaikki auki ja kiinni, mut nyt nää on kaikki ihan sormin holleillaan ja koneen tehot on minimissä. Paljon kätevämpää. Siinähän ne olisi nyt paikallaan ja oikein hyvältä näyttää. Katsotaan nyt vähän yhdessä, että mitä tässä oikein on. No, työkaluvaunuhan siinä on ja työkaluja, mutta tsekataan. Semmonen tuli nyt valikoitu sitten tähän Sakari-suosituksesta. Ja joo. Otetaan tuosta noin muutamat paletit, työkalut ja laitetaan ne paikalleen. Täällähän on nyt nämä ensimmäiset setit, mitkä mä tähän ostin. Elikkä siinä on kaikki oleellinen ja mullahan on omia työkaluja kanssa, mitä mä sitten tonne alle laittelen ja sitten noita eri settejä, ettei tarvi kaikki ostaa sitten uusia, niin täyttelen sitten sitä mukaan, mut tässä on nyt nämä oleellisimmat ja tänne mahtuu nämä kaikki sitten yhteen tohon hyllyyn. Sittenhän täällä on vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6 lokerikkoa, kaksi isompaa ja 4 tuommoista pienempää. Et kyllä tähän ihan hyvin saa tavaraa mahtumaan. Voitaisiin tähän loppuun vielä katsoa vähän läpi, että minkälaista kalustoa mulle tuli tähän myyntiriviin. Eilen tuli 6 autoa ja tänään tulee 2 autoa todennäköisesti lisää. Mutta katsotaan nämä 6 kappaletta, niin jos joku kato kiinnostuu, niin voi olla yhteydessä. Eli tämmönen 110-korimalli Markka Akkonen, eli kyseisestä markista seuraava korimalli. Tommonen tuli tyylikkäillä vanteilla, alustasarjaa löytyy ja hieno kokonaisuus. Sitten tuli tommonen hybridikrauni. Tää valmistellaan sitten myyntiriviin kans. Sitten tämmönen 3,5-litrainen V6 bensakrauni, todella hyvillä varusteilla, todella näyttävä. Löytyy vannetta, alustaa, audiopakettia, nahkasisustaa. Ja sitten tuli tämmönen Fairlady Zeta Avo manuaali 3,5-litrasella V6:lla ja siinä on kans kyllä siisti peli seuraavalle. Tässä oli 4 autoa, käydään vilkaisen pihalta vielä noin 2. Eli tämmönen vasemmalta ajettava Subaru Impreza VRX, oikee siisti yksilö. Totta kai pientä käytön jälkeen löytyy, mutta siinä olisi kyllä oiva peli. Näistä teen sitten esittelyvideot, niin näkee tarkemmin kokonaisuutta. Tätä pitäisi tulla koeajamaan tänään asiakas. Sitten tuli tämmönen Impuli korisarjalla oleva Nissan Stagea RS4 eli neliveto on kyseessä. Tätä valmistellaan kans sitten myyntiriviin asti. Nyt rupeaa tuo varastomäärä olemaan aika hyvin kasassa, mutta hei, jatketaan me taas ensi viikolla. Mä kiitän erityisen paljon, että jaksat katsoa videon tähän loppuun asti. Ja tykkää videosta, jos tykkäsit, laita kommenttia. Kommenttikenttä, jos jää jotain mielen päälle. Ja nähdään hei viikon päästä taas uudestaan. Se on tää kertaa, moro!